tässä on valmistumassa valkosipulikermaperunat, eli täällä on porkkanaa, perunaa, valkosipulia, ja ruokakermaa, yksi purkki ja juustoraastetta. Ja tämä menee 225 asteeseen ja noin alle tunti, riippuu miten roikkuu. Tuossa on jauhoja, suolaa, munaa ja korppujauhoja. Tuohon tulee sitten ne visut, kun ne on käynyt nämä kaikki läpi. Siinä on visu. Joo, kunnolla vaan. Onks pieni lauta munalle? Kunnolla se pitää olla siinä munassa. Laita nyt se. Siinä ne on käristymässä ja tuolla on vihanneksia tulossa. Kukkakaalto. Mutta katsotaan valmistuolos sitten, kun ne on valmiit kaikki. Jom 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 jom. Siinä on valmistuotos. Nom, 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 nom.